Moikka kaikki meidän Finplayn katsojat. Ekaa pelivideota ja tällainen peli kyseessä kuin Besiege. Ja mä oon nyt tätä vähän pelaillut jo ja tiedän mitä tässä pitää tehdä ja mutta no niin, lähdetään nyt ensin vaikka tekemään tää juttu läpi ja kerron sitten mitä tässä pelissä tyyliin pitää tehdä ja näin. Eli tää on siis sellainen peli, että esimerkiksi tuolla näkyy tuo tehtävä, eli meidän pitää tuhota tuo, koska kaikki näkevät, jotka osaavat englantia. Ja siis sulla on täällä iso kasa tämmöisiä palikoita, on suojausta, on lentojuttuja, on kanuuna kautta asejuttuja, sydämää, sitten mekaanisia palikoita ja renkaita ja tämmöisiä juttuja. Eli no, tää nyt sanoisi, että meidän pitäisi tehdä joku basic kakka viritelmä, mutta mä haluan tehdä jotain hienoa, koska osaan pelata tätä jo aika hyvin. Omasta mielestäni saatte sanoa, jos mä oon surkea tässä. Kuten varmaan toivottavasti tulette sanomaan siinä. Mä haluan oikein, että se haukutte mua surkeaksi, koska mä oon. Mutta niin sanokaa mitä mä teen näissä. Mä varmaan nyt seuraavaksi teen jotain sandbox-värinä kakkaa, mutta tää on siis tämmönen pro-tippi, millä saa hyvän kääntyvyyden. Ja jotain hyvää. No tehdään ihan perus juttu, että pistetään vaikka piikki tohon ja sitten no, mitä mä just teen? Niin siis vedetään vaikka nyt vaan tää tohon ja näin. Eka kenttä läpi ja sitten tää menee koko ajan vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Nyt pitää päästä korkeammalle. Tehdään vaikka tälleen. No vaikka näin. Ajetaan tähän ja tää on 6 € Steamissa, että kannattaa hankkia, ketkä omistavat Steamin. Erittäin hauska peli. Ja hyvä, että mä tein tän kääntyvyysjutun. Voitais räjäyttää ton. Ja tässä pelissä on tämmönen mukava hidastusjuttu, jolla saa hidastettua aikaa. Laitetaan se nyt tosi hitaalle, koska ja mä yritän osua tohon pommiin. Tää hidastus on erittäin hieno, se meni just sen yli. Täällä on erittäin hienoja tyyliin räjähyksiä ja kaikkea tässä pelissä. Olisiko? Ei, liian myöhään. No. Sitten täällä on tällaisia juttuja tyyliin. Laitetaan nyt vähän nopeammilla. Miksi mä sanon koko aika tyyliin, en tiedä, mutta siis tällaisia drag objects, make machines invisible, burn objects on click, osaan puhua englantia, ja zero gravity, mutta ne estää, että sä et pääse tätä leveliä läpi, joten mä nyt haluan vaan näyttää hidastuksella nämä ihme räjähdykset. Hyvä. Ja sitten hidastetaan, koska tämän pelin räjähdykset on älyttömän siistejä. Ja se just sit, aina tää on hieno. Kattokaa No mut joo, nyt otetaan toi pois ja resetetään tää ja nuo eivät ole ne kontrollit, joita meidän pitäisi klikkailla, mutta tästä voi nyt ajaa lähes mitä kautta vaan, mitä haluaa tonne maaliin. No ei, onkaan mä palan. Ehtii vielä. Ja tässä on hauskoja tapoja läpäistä nämä levelit tulis. No niin, nyt. Joo. Noi siis on tyyppejä, jotka saa tuhottua sit. Okei, me tarvitaan jotain vähän parempi kone tähän. Sitten tällä sä saat laitettua niin näihin vaikka nyt tän 1 tai B tai 2 C. Mä tykkään nyt että toi on C-ssä. Sitten laitetaan 2 muuta ja laitetaan vaikka tää nyt 1 ja saat 2 ja oho. Mä nyt vaikka demonstroin mitä noi tekee. Noi ampuu nuolia, jotka hajottaa sun koneen vähitellen. Kohta nyt jos tää hajois. Tossa näkyy, että niihin tulee tämmösiä railoja ja se vaan menee tolleen lopultansa.
Eli ikäviä tyyppejä, mutta tossa on onneksi pommi, jonka me voidaan vaan ampua, että ne aina väärä nappi, siis tuhoutuisi tai kuolisi tai miksi ikinä kukaan haluaa sanoa. Ja nää nuolet on epämukavia mun renkassa. Sitten, nyt tossa 2. Tässä 1. Näin. Tää kenttä taas läpi. Okei, meidän pitää tuhota kaikki nuo. Pistetään toi kone roskikseen. Joku mielenkiintoinen tapa tuhota noin. Sitten täällä on kaikki pommeja ja kaikkea tällaista, mutta ehkä helpoin tapa vaan on tehdä näin. Ei. Mutta joku tyyliin, mitä mä tekisin. Ehkä joku mä oon niin surkea rakentaja. Missä aset täällä? Vaikka näin. Ja sitten kun nyt noi tulee tähän mun luokse. Ja kun ne on kaikki tyhmiä ja ne tulee tämmöiseen ison kasaan. Niin, onko väärä nappi? Mä saan poltettua ne ja ne palaa kaikkia. Sehän meni nopeasti. Saadaankohan me kaikki tän? Ei saatu ihan. Tulisiko ne tyypit nopeammin? Näin ja nyt vaan. Tästä no jos mä en nyt sitä hitsi päästä, niin sitten tehdään näin. Mä oon jo hermostua. Näin. Odotetaan, että ne tulee tähän luokseni. Ja nyt vasta näin. No niin, nyt jos kaikki ei kuole. Tai ei kaikkien tarvitsekaan. Voisitko? No kiitos. Okei, pelin logiikat 5/5. Okei, nyt tulee tää. Ja sitten sä voit tallentaa sun omia rakennuksia. Mä en nyt halunnut käyttää niitä, mutta tää on tämmönen sitten vähän jo vaikeampikin leveli, mutta tää on sinänsä myös aika helppo vielä. Joku simppeli kone riittää tähän. Mä nyt voisin käyttää tätä. No, aina väärä nappi. Tässä on tämmönen liekin heitin, koska mä voin. Otetaan toi muuten tosta edestä pois, niin auttaa vähän näitä tän levelin tekemisessä. Eli siis nää rautajutut pitää saada tohon työnnettyä. Ja noin siinä oli ensimmäinen ja sitten toinen vaan voidaan tehdä näin, koska tässä on nämä isot renkaat. Niin täällä pääsee ylöskin ja sitten sen saa sen noin tosta työnnettyä. Se tippuu ja vieri oikeaan suuntaan. Ja leveli läpi. Helppo leveli. Okei, nyt tulee tää ensimmäinen kunnon mielenkiintoisa leveli. Nyt käytän tätä. Mutta siis, eli meidän pitäisi tuhota toi, mutta no otetaan joku, vaikka laitetaan tähän renkaat. Ja sitten jos me, no tässä saattaa kestää hetki, kun mä oon huono rakentamaan. Tälleen. Niin, näin kun sä oot, ja sit me toi ampuu säteen, joka sytyttää tän palaa. Mutta onneksi meillä on tässä nyt katapultti, jolla me saatetaan saada ammuttua tarpeeksi pitkälle. No joo. Rushaamalla kaikki onnistuu. Easy leveli, tässä pitää vaan saada tuohon pommi. Sitten vielä pari. No tää on jo sitten tämmönen vähän ärsyttävämpikin leveli. Ja nyt sit vaan pitäisi saada nää täältä pois alta, mutta kun noin kanuunat ampuu tossa liikaa tossa aluksi. Ampukaa. No. Ei sitten kerta. Otetaan tää käyttöön.
Jaa. Sinne menee. No tää saa riittää tältä erää. Se on Fineplay ja se on tältä erää moro.